Hyvää iltapäivää ja kiva olla täällä puhumassa. Kiitos kutsusta tänne ja teillä on ollut jo upea iltapäivä. Minua harmittaa, että mä en päässyt paikalle aikaisemmin kuulemaan myös muiden ajatuksia. Mutta onneksi on asian tiimoilta perehtynyt näidenkin henkilöiden sekä laskelmien että ajatuksiin muualla ja myös Johanna Perkiön ajatuksia lukenut. Perustili on vähän erilainen kuin ihan klassinen perustulo tai klassinen negatiivinen tulovero tai tällainen niin kuin ikään kuin vahvasti perusturvaan pohjaava sosiaaliturva, koska perustili on myös sitä, mutta se on myös muuta. Perustili on ikään kuin kehitetty tällaiseen niin kuin uuteen Suomeen, ei pelkästään siihen, missä me ollaan tulevaisuudessa, vaan missä me ollaan osittain jo nyt. Kun mä aloin pohtia sitä, että minkälainen sosiaaliturva Suomea palvelisi noin ehkä 10-20 vuoden perspektiivillä, niin siinä oli hyvä katsoa Suomen sosiaaliturvaa 10-20 vuotta tai itse asiassa tässä tapauksessa jopa 40 vuotta taaksepäin ja sitä, mikä Pekka Kuusen ajatus silloin oli, kun tätä Suomen silloista sosiaaliturvajärjestelmää 60-luvun tienoilla lähdettiin uudelleen kehittämään, minkä näköinen Suomi oli. No ensinnäkin tietysti asuttiin vielä huomattavan paljon vähemmän kaupungeissa kuin tänä päivänä. Meillä oli hyvin paitsi alkutuotantoon, niin myös teollisuustuotantoon pohjaava elinkeinorakenne. Meillä on hyvin pitkäkestoisia työsuhteita. Ammatin vaihtuvuus työelämän ja työuran aikana oli huomattavan paljon alhaisempaa kuin se on nykyisin. Ja aika usein jäätiin jopa samalta työnantajalta, paitsi samalta uralta ja samasta ammatista, niin jopa samalta työnantajalta eläkkeelle, toisin kuin tänä päivänä. Ja vastaavasti esimerkiksi työeläkejärjestelmää ei tietenkään siinä mittakaavassa ollut kuin on tänä päivänä, eikä niinkään myöskään muita sosiaaliturvan elementtejä. Työ on ikään kuin pirstaloitunut jo hyvin paljon. Se johtuu tietysti automatisaatiosta, se johtuu digitalisaatiosta, mutta itse Suomen tapauksessa se johtuu myös huomattavan paljon siitä, että meillä on tietynlaiset, joku voisi sanoa vähän asennelatautuneesti, jäykät työmarkkinat verrattuna moneen muuhun maahan. Eli meillä on ikään kuin sellainen tilanne, että kun työnantajat tarvitsee joustoja palkatakseen henkilöitä, ja jos meidän työehtosopimukset ja meidän työmarkkinajärjestelmä ei anna siihen sellaisenaan tilaa, niin sitten käytetään ikään kuin tällaisia niin kuin yksin yrittämis- tai niin kuin yrittäjätyyppisiä välimuotoja. Eli otetaan henkilö töihin, no tietysti on sitten nollatuntisopimuksia ja muita, mutta paljon on korvattu perinteisiä palkkasuhteita ammatinharjoittajilla. Ja silloin tietysti se ikään kuin oman työttömyyden varalle vakuuttaminen siirtyy sitten sen palkansaajan, eli tässä tapauksessa ammatinharjoittajan itsensä kontolle. Ja osa siitä sosiaaliturvasta muutenkin. Mutta se, mikä on myös vahva trendi, on se, että yhä useampi tekee kahta asiaa rinnakkain. Tai tekisi jopa vielä enemmän, jos se nykyisessä järjestelmässä olisi mahdollista. Siis sen sijaan, että on puhtaasti palkansaaja vakituisessa pitkäkestoisessa työsuhteessa, niin mielellään olisi osittain yrittäjä, mielellään osittain palkansaaja tai jotain siltä väliltä. Ja nykyisessähän sosiaaliturvassa ongelma on se, että jos on pienikin viittaus siitä, että olet yrittäjä, vaikka olisi hyvin epäsäännölliset yrittäjätulot ja aidosti olisi palkansaaja ja jokaisesta palkasta maksetaan esimerkiksi työttömyysvakuutusmaksua, niin silti voi olla, että se yrittäjämäinen toiminta, niin se evää sitten kaiken sosiaaliturvan. Ja tämä on tietysti ongelma. No lisää näitä trendejä, elinikäinen oppiminen kiistatta, eli varmaankin se, että paitsi teknologia kehittyy, niin se, että mä en lähde ennustamaan mitään tulevaisuutta, mulla ei ole siihen pätevyyttä, mutta jos kuuntelee mua fiksumpia ihmisiä, niin he ennustaa, että tavallaan tässä automaatiossa mukana pysyminen edellyttää sitä, että ihmiset opettelee elämänsä aikana, jos ei kokonaan uusia ammatteja, niin vähintäänkin uusia taitoja, ei pelkästään sellaiset henkilöt, jotka sitten kehittää tätä teknologiaa ja kehittää sitä automaatiota, vaan myös henkilöt, jotka sitä käyttää. Ja jotka luovat sitten ikään kuin sen teknologian kehittymisen ympärille muuta lisäarvoa, josta asiakas on valmis maksamaan. Globaali työnjako, no se on kiistatta ilmiö, joka on tänä päivänä jo totta. Eli tavallaan niin kuin, jotta me täällä kilpaillaan vaikka kiinalaisen koodarin kanssa työpaikasta tai kiinalaisen tehdastyöntekijän kanssa työpaikasta, niin se ei tarkoita sitä, että se kiinalainen kaveri tulee meille tänne Suomeen,
hän voi olla siellä ihan omalla kotikonnuillaan, ja se, joka vaihtaa maata, niin se on tuote tai jopa palvelu osittain. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että jos me halutaan tulevaisuudessa pärjätä tässä skabassa, no joko meillä on hyvin kotimaisia, paikallisia tuotteita, palveluita, joita ihmiset kuluttavat paikallisesti, eli joita ei voida korvata nyt vaikka srilankkalaisella työvoimalla, tai sitten me tehdään jotain semmoista, josta globaali asiakas on valmis maksamaan ikään kuin sen maailmanmarkkinahinnan. Ja tietenkin mitä enemmän me osataan asioita, mitä muut ei osaa, mitä erikoistuneempia me ollaan, mitä paremmin koulutettuja, mitä paremmin osaavia me ollaan, niin sitä korkeamman ikään kuin hyötysuhteen tuotteita ja palveluita me saadaan kaupaksi, ja sitä paremmin meidän elintaso myös kehittyy suhteessa muihin. Mutta se tarkoittaa sitä, että yhä enemmän mennään tilanteeseen, jossa yksilöt erikoistuu. Mun mielestä se on itse asiassa vaan hyvä asia. Eli se, että jokainen voi ehkä entistä enemmän tehdä sitä, missä aidosti on hyvä. Ja jatkojalostaa sitä, missä jo lähtökohtaisesti on hyvä, paitsi koulutuksessa, niin sitten myös työssä. Luovat etätyöt, ihmisläheiset lähityöt, yksilölliset elämänpolut. Ja tämä elämänpolku on se perustili on, siis toisin kuin perustulomallit yleensä, niin on nimenomaan elinkaaren mittainen malli. Ja mennään siihen malliin ihan just, mutta se on hyvin tärkeää sen takia, että kun me jos mennään tilanteeseen, jossa joudutaan elinkaaren aikana opettelemaan uusia asioita, vaihdetaan työnantajia, ollaan välillä yrittäjänä, välillä hoidetaan perhettä kotona, niin se on hyvin, hyvin yksilöllistä, missä vaiheessa mikäkin tapahtuu. Ja sen takia niin kuin semmoinen tavallaan niin kuin yhteen muottiin tehty sosiaaliturvajärjestelmä ei voi edes kuvitella osallistuvansa tai kattavansa ihmisten elämän erilaisia tarpeita. Ja sen takia on hyvin tärkeää, että, ja kuten perustili tekee, että ensisijaisesti luotetaan ihmiseen. Luotetaan siihen yksilöön, koska hän on kuitenkin lähtökohtaisesti se oman elämänsä paras asiantuntija. Ja sen takia perustili nojaa siihen, että ihminen itse on aina ensisijaisesti paras ihminen, paras henkilö tekemään se ensisijaisen tarveharkinnan. Jos siihen ei voida nojata, niin sitten aika moni asia muutenkin menee sitten tulevaisuudessa uusiksi. Me ei välttämättä voida osallistua tähän globaaliin työnjakoon, tai me ei myöskään voida kovinkaan kehittää meidän elintasoa, edes unelmoida innovaatioista tai myöskään nykyisen kaltaisesta sosiaaliturvajärjestelmästä. Mutta perustili lähtee siitä. Perustilissa on kolme puolta. Mä kerron ensin tämän sosiaaliturvaelementin. Eli perustili on tili, tai ikään kuin tilimuotoinen sosiaaliturva, jonka jokainen Suomessa asuva henkilö saa täytettyään 18 vuotta. Perustilillä on alkupääoma, otetaan vaikka 20 000 euroa. Silloin kun perustilillä on se 20 000 euroa tai jotain sen alle, niin perustililtä voi nostaa korkeintaan esimerkiksi 600 euroa kuussa. Voi nostaa vähemmän kuin 600 euroa, mutta korkeintaan 600 euroa kuussa. Jos perustililla on enemmän rahaa kuin se alkupääoma, niin ne ikään kuin ne omat rahat, eli mikä on se säästöjen tai perustilin saldon ja alkupääoman erotus, niin ne voi nostaa tililtä ulos milloin hyvänsä. Ja minkä takia perustililtä ei välttämättä kannata nostaa aina sitä 600 euroa, sitä ei tarvitse? No sen takia, että perustilin saldon saa elinkaaren lopulla aina itselleen. Jos on positiivinen mikä tahansa summa, sen saat itsellesi. Jos on negatiivinen, sen saa anteeksi. Ja perustili voi tosiaan viedä pakkaselle. Ihan samalla tavalla kuin nykyisinkin sosiaaliturvan voi viedä pakkaselle. Eli käytännössä on vaikka epäsäännöllisissä työsuhteissa elinkaaren aikana, on pitkään pois työelämästä syystä tai toisesta, niin totta kai silloin saa enemmän sosiaaliturvaa kuin mitä ikään kuin maksaa veroina. Se on tähän integroitu tähän järjestelmään, ei mitään ongelmaa. Mutta sen takia, että se kannustavuus säilyy samana elinkaaren missä tahansa vaiheessa, niin on tärkeää, että perustiliä voi jatkaa myös tilanteessa, jossa se on mennyt pakkaselle. Mutta silloinkin tilanteessa, jos ollaan tilanteessa, jossa henkilö ei ole töissä, ei ole pitkäaikaisesti ollenkaan töissä, niin totta kai sitten on myös tarveharkintaisia muita tukia, joita perustilin päälle voi nostaa. 600 euroa ei riitä elämiseen, jos ei ole mitään muuta tulonlähdettä. Mutta silloin logiikka on se, että perustiliä rasitetaan aina ensin, eli sieltä nostetaan se, mikä voidaan, ja sitten on mahdollista saada tarveharkintaisia tukia päälle. Ja perustilissä vitsi on tosiaan se, että tosiaan se on perustulo
täysin perustulo siinä mielessä, että sen päälle, mitä perustililtä nostaa, voi tehdä sitten missä tahansa muussa muodossa työtä, ansiotyössä, yrittäjänä, itsensä työllistäjänä, mitä hyvänsä, se ei tee eroa sen välille. Eli siinä mielessä on klassinen perustulo. Ja perustiliä rahoitetaan sitten sillä, että 10% bruttopalkasta siirtyy aina automaattisesti perustilille. Se ei ole lisävero sen takia, että sieltä tililtä voi aina nostaa sen perustulon, vähintäänkin sen perustulon verran rahaa kuukausittain. Ja sitten toisekseen perustilille voi tehdä myös vapaaehtoisia säästöjä, mikä tekee siitä mielenkiintoisen myös sitten keski- ja hyvätulosille. Ja tämä on myös hyvä pitää mielessä, että suurin osa suomalaisista siirtyy elinkaaren tuonemmissa vaiheissa vähintäänkin keskitulosiksi. Eli nyt on kyseessä järjestelmä, joka palvelee kaikissa elinkaaren eri vaiheissa. Ja minkä takia perustilille kannattaa säästää varoja? No sen takia, menen niihin kahteen muuhun ulottuvuuteen kohta, mutta myös siksi, että perustililtä maksetaan verot vasta siinä vaiheessa, kun tililtä nostetaan rahaa ulos. Työn vaihtaminen työksi. Perustili, toisin kuin klassinen perustulo, niin se ei pelkästään nosta työn tarjontaa, vaan se nostaa myös työn kysyntää. Klassinen esimerkki, tänä päivänä lääkäri joutuu ansaitsemaan 430 euroa maksaakseen puutarhurille 100. Tämän esimerkin voi miettiä vaikka niin, että uusi yritystään tai omaa ammatinharjoittaja olemassaoloaan käynnistelevä vaikkapa kosmetologikampaaja, niin hän joutuu tienaamaan, no sen tasa on 430 euroa, mutta se on tapa nyt esimerkin vuoksi, 430 euroa maksaakseen vaikka nettisivujen kehittäjälle 100 euroa käteen. Se loppu selittyy verokiilalla. No tällä kosmetologikampaajalla ei ole niin korkea veroaste, jos hänellä ei ole vielä tuloja. Mutta kertoo sen, että Suomessa se, kuinka paljon se, että minä teen jotain ja ostan sillä toisen henkilön työpanosta, niin se, kuinka paljon siinä erotuksessa menee pelkästään suoriin veroihin ja lakisääteisiin maksuihin, niin se johtaa siihen, että työn hinta, kokonaishinta on erittäin kallis. Ja se johtaa siihen, että työtä ostetaan kerta kaikkiaan vähemmän. On se sitten suoraan palvelun muodossa, tuntihinnoittelussa tai tuotteen muodossa. Ja tämä selittää muun muassa sen, minkä takia tällä hetkellä suomalaista työtä ostetaan ulkomailtakin käsin aika vähän. Tai suhteessa vähän siihen, että meillä on aika korkea työttömyysaste. Ja se on sen takia, että se meidän työn kokonaishinta ei siinä muodossa, kun sitä kaupitellaan palveluna tai tuotteena, niin mene siihen hintaan kaupaksi. Se on tietysti monta tekijää. Mä en mene tähän työmarkkinapuoleen tai palkkatasoihin tai sijaiseen ollenkaan, mutta siihen vaikuttaa myös tämä fiskaalinen puoli, eli se, että mikä on se työhön kohdistuva verorasit. Paljon mulla on aikaa. No niin, tässä pulputus muuttuu vaan sitten kovatempoisemmaksi. Eli perustilin vitsi on se, että perustililtä toiselle voi siirtää hyvin vaivattomasti rahaa. Eli jos mä nyt vaikka tulen teille ikkunanpesijäksi ja me sovitaan, että mä saan siitä 100, ja sun ei tarvitse nähdä mun verokorttia, koska sä siirrät napin painalluksella sun perustililtä mun perustilille sen 100, järjestelmä hoitaa automaattisesti työnantajamaksut, ja mä maksan verot vasta siinä vaiheessa, kun mä nostan perustililtä rahaa ulos. Ja minkä takia tämä on hieno juttu? No sen takia, että tämä aidosti mahdollistaa sen, että paitsi kotitaloudet, niin pienet aloittelevat yrittäjät tai koko ikänsä ammatinharjoittajat, joko pelkästään sitä tai myös työsuhteen rinnalla, niin heillä on hyvin vaivaton tapa laskuttaa, maksaa verot, kaikki lakisääteiset maksut, ja se laskee sitä verokiilaa sen verran, että kuluttajan tai sen ostajan, on se sitten mikä tahansa ikään kuin oikeushenkilö, niin hänellä on alhaisempi kustannus ostaa sitä toista työpanosta. Se lisää työn kysyntää. Ja nimenomaan sitä kautta, että joku, vaikka ystäväni Tiina, joka on puhunut pitkään siitä, ja hän toimii toimistossa, tai on 6-päiväistä työpäivää tekee toimistossa, hän on 3 lasta, hän tekisi erittäin mielellään viikonloppuisin vaikka täytekakkuja, jotka on nyt hirveä trendi, niin kuin lasten kutsuille. Mutta hänellä on hirveän vaikea lähteä perustamaan sitä pientäkään toiminimeä sen takia, että hän pelkää, että hänen menee työttömyysturva, ja sitten toisekseen se kaikki show, mikä siihen liittyy. Mutta perustilimaailmassa se ei ole mikään ongelma, koska jokainen voisi tehdä just sitä, mitä milloinkin haluaa, ja välillä myös opiskella lisää.
nyt ei mulla riitä aika, mutta kehotan semmoisia henkilöitä, joita kiinnostaa, niin me julkaistiin nyt keväällä semmoinen ehdotus, jossa perustili nimenomaan ikään kuin lanseerattiin opintotuen tilalle, koska tämä sopisi siihen erinomaisesti. Opintotuki otetaan käyttöön yleensä siinä elinkaaren alkuvaiheessa, kun opiskellaan, mutta perustili ei tee eroa sille, että missä vaiheessa elinkaaren vaiheessa sitten mahdollisesti täydennetään niitä opintoja, poistaa tulorajat, ja sikäli jos nykyisen kaltainen rahoitus halutaan ylläpitää, eli että on toisaalta opintoraha ja opintolaina, niin ne on tehtävissä perustilin kautta. No sitten viimeisenä kansankapitalismi. Suomessa meidän kaikki varat on enemmän tai vähemmän työeläkeyhtiöiden taseissa, tai sitten kotitalouksien omistama varallisuus, niin on kiinni siinä rivitalon pätkässä, joka jos on käynyt tuuri, niin se on Helsingin Pakilassa, ja jos on käynyt huonompi tuuri, niin se on Pieksämäellä. Eli siinä vaiheessa, kun joko jää työttömäksi tai haluaa jättää perintöä lapsille, niin arvo ei ole kovin kummonen, tai sitä välttämättä saa edes kaupaksi, jos se on jossain muualla. No ei mennä myöskään tähän asuntomarkkinakeskusteluun, vaikka siihenkin olisi ehkä mielipide, mulla on vaikka mihin. Idea tässä on kuitenkin se, että tavallaan ihan tavallinen kotitalous, kuka tahansa henkilö voi elinkaarensa aikana vaivattomammin säästää itselleen. On alhaisempi verokilo, paitsi se tulee jo sitä kautta, että jos meillä on laajempi työllisyys, ihmisillä on korkeammat tulot, no sitä kautta yleensäkin jää jotain sukan varteen. Mutta toisaalta siinä on se logiikka myös, että sä pystyt perustilin kautta säästämään vaikkapa lisäeläkettä. Ja vasta sinä päivänä, kun perustililtä nostaa rahaa ulos, niin sitten maksetaan ne verot. Eli siihen asti se on ikään kuin verovapaata säästämistä. Ja se mahdollistaa sitten myös sen, että kun perustilillä, sikäli kun siellä on säästöjä, jotka ylittävät sen alkupääoman, niin sillä osalla perustilin saldoa voi nimenomaan tehdä ikään kuin mitä huvittaa. Eli voi ostaa toisen henkilön palveluita, toisen ammatinharjoittajan palveluita, toisen yrityksen palveluita. Niitä voi sijoittaa niitä varoja ja varautua sitä kautta sekä vanhuutta varten, mutta halutessa perustilillä pystyy myös korvaamaan osan ansiosidonnaisesta työttömyysturvasta tai vaikka kokonaan, jolloin se on tehokkaampi keski- ja hyvätuloisten kannustinloukkujen poistaja kuin perinteinen perustulo. Ja sitten toki pystyy myös nostamaan ne omat säästöt sieltä ulos, mutta silloin iskee sitten se verotus. Mutta kiitos kuuntelusta ja mielelläni vastaan kysymyksiin, sikäli kun niitä ehkä on ilmentynyt. Oliko sulla Pasi mikki jossain? Hyvä, hyvä. Mä oikeastaan, tämä on varsin kiinnostava malli monin tavoin, mutta sitten kun me ollaan nyt tässä TITA-hankkeen seminaarissa ja on näitä strategisen, Suomen Akatemian strategisen neuvoston niin kun rahoittamia hankkeita ja meiltä vaaditaan tämmöisiä, tämä koko seminaari-ideakin on tarjota tämmöisiä poliittisesti mahdollisia ratkaisuja. Niin mikä sun näkemys on tästä perustilistä, että onko tämä poliittisesti mahdollinen ja jos se on, niin millä niin kuin aikataululla? Äärimmäisen hyvä kysymys. Tähän muutamakin asia. Ensinnäkin mä sanoin tuossa, että me keväällä tehtiin se ehdotus siitä, että opintotuki olisi korvattu perustilillä. Niin siinä on myös se toinen vitsi, että se olisi mennyt tavallaan kahteen hallituksen tavoitteen ihan niin kuin nyrkkisilmään. Eli toisaalta nyt tehtiin tämä opintotukiuudistus ja sitten toisaalta tehtiin perustulokokeilu. Nos molemmat kärpäset voitu lyödä yhdellä iskulla perustilillä. Ja perustili, vaikka se kuulostaa näin äkkiseltä, varsin kun eka kertaa sitä kattelee, niin onpas nyt maailmaa mullistava. No itse asiassa se on sillä tavalla mullistava, että mä väitän, että me ei menisi niin paljon paremmin tässä maassa, jos meillä olisi perustili käytössä, meillä olisi korkeampi työllisyys ja ihmiset olisivat varmaankin voimaantuneempia. Tästä on muuten tutkimuksia, että jos aikuisien kynnyksellä on alkupääoma käytettävissä, vaikka se olisi pienikin tai pienikin, eli ei edes 20 000 euroa, vaan 3000 puntaa, tai itse asiassa britannialainen tutkimus, niin silloin kun kontrolloidaan koulutustaso, palkkataso, työllisyystilanne, niin henkilöllä on sitten myöhemmin aikuisiässä asiat paremmin. Eli tämä, ja sitten plus, että tämä tietysti mahdollistaa kaiken nykyaikaisen jakamistalouden ja palvelutalouden huomattavan paljon paremmin kuin meidän nykyinen sosiaaliturva. No se on se ensimmäinen asia, mutta toinen on se, että tietysti tämä politiikka, mun mielestä siis suurin kynnys tällä hetkellä on se, että ihmiset
ei ota sitä varttia, että edes katsoa, mistä tässä on kyse. Mutta siis tavallaan siinä päivänä, kun meille tulee kansallinen tulorekisteri, joka on pari vuoden päästä, niin se tietysti avaa ovet monelle muullekin perustulomallille, mutta et askel perustiliin siitä, varsinkin jos se tehtäisiin asteittain, niin ei ole mitenkään niin kuin ihmeellinen. Että ei tavallaan niin kuin systeemitasolla, ei todellakaan puhuta mistään maailman tai maanjäristyksestä, päinvastoin veroprofessori tai emeritusveroprofessori Heikki Niskakangas on sanonut, että et verojärjestelmään tämä perustili solahtaa sen takia paremmin ja helpommin kuin klassinen perustulo, koska tämän voi ottaa käyttöön tällaisenaan ilman, että nykyisiä asteikkoja muokataan. Ja tämän lisäksi tämä voi ottaa käyttöön tällaisenaan ilman, että työeläkejärjestelmää tai myöskään ansiosidonnaista muokataan. Niitä voidaan muokata jälkikäteen, jos huomataan, että tämän kautta voitaisiin näitä asioita hoitaa ehkä paremmin. Mutta politiikka on aina politiikka, se on vähän semmoinen tylsä juttu tässä demokratiassa. Joo, no täytyy sanoa, että tästä kansallisesta tulorekisteristähän meillä on sitten seuraavassa esityksessä. Ja olemme varmasti kaikki yksimielisiä kyllä tässä salissa ja vähän laajemminkin siitä, että tämä meidän nykyinen sosiaaliturvajärjestelmä ei ehkä ihan ei ole se, mistä kannattaa kynsin hampain pitää kiinni. Mutta oliko Timo Karjalaisella kysymys, kommentti? Onko vielä jollain muulla? Mä mennään sitten, otetaan ehkä tässä putkeen jo. Niin, ainakin minun silmissä tämä kuulosti todella järkevältä ja fiksulta mallilta ja kehittämisen arvoiselta. Se on tietysti totta, että nämä poliittiset esteet ja tämmöiset, sanotaanko ideologiset ja maailmankatsomukselliset esteet on huikeita, mutta tämä linja kohti enempi yksilön vastuuta ja enempi tämmöisiä pirstaloituneita työmarkkinoita on kai päivänselvä asia, että näin tulee tapahtumaan, sanoisin, vuoren varmasti. Et siis yksilöiden on pakko ruveta kantamaan suurempaa vastuuta elämänkaarestaan. Julkinen valta ei enää kykene sitä vastuuta samassa mitassa kantamaan kuin nykyään. Ja musta niin kuin poliittisia esimerkkejä voi ehkä etsiä esimerkiksi Singaporesta. Singaporessahan on käytössä niin sanottuja sosiaalitilimalleja, jotka vähän muistuttaa tätä ideaa. Ja muistan, kun Singaporesta oli joku professori kertomassa heidän niin kuin terveydenhuollostaan, niin hän kehurötösteli sillä, että Singaporessa joskus 2000-luvun vaihteessa terveydenhuoltomenojen kansantuoteosuus oli 4-5%. Ja kansanterveys oli aivan yhtä hyvällä tolalla kuin esimerkiksi Suomessa. Ja niin kuin kaikki tietää, niin USA:ssa se on 16-17%. Ja että tämmöinen niin kuin perustilimallin idea siitä, että ihmisiä varhaisesta pitäen opetetaan kantamaan taloudellista vastuuta pitkällä jänteellä omasta elämästään, on tietysti mitä kannatettavin ajatus. Mutta se, mikä mua tässä askarruttaa, on sitten se, että kun sanoit, että nämä yhteensovitukset eläkejärjestelmään, työttömyysturvaan, YMS, tehdään sitten joskus, kun se perustilimalli ehkä on olemassa. Se on musta kantamaton ajatus, että pitäisi nyt jo tässä vaiheessa hyvin huolella katsoa, että miten se yhteensovitetaan ja miten esimerkiksi meidän työeläkejärjestelmien mafiaa muistuttava valta otetaan nyt pois tämän perustilimallinkin avulla. Kannatan lämpimästi. No sieltä tuli hyviä parannusehdotuksia. Joo, ja Singaporessa on tosiaan nämä terveystilit, missä on vähän samaa logiikkaa, tavallaan niin kun nojataan vähän enemmän siihen niin kun kannustavuuteen ja ihmisen omaan vapauteen ja vastuuseen, niin sitten säästetään julkisia menoja jonkin verran. Että ei synny sellaista vastaavaa tehokkuustappiota. No mähän kannatan lämpimästi sitä, että jollain siirtymäajalla, joka voitaisiin sopia siinä päivänä, kun perustili otetaan asteittain käyttöön, niin korvataan esimerkiksi ansiosidonnainen sen avulla, koska tämä mahdollistaa semmoisen niin kuin tavallaan täydellisen korvamerkinnän ja ainakin kuin mun maailmassa hyvinvointivaltio on sitä varten, että me autetaan niin kuin kaikista heikko-osaisimpia ihmisiä tai ihmisiä, jotka eivät niin kuin aidosti mitenkään pysty auttamaan itseään. No heillähän perustili ei ole, koska he ovat sit sen järjestelmän ulkopuolella, ovat joko eläkkeellä tai ovat lapsia tai ovat työkyvyttömyyseläkkeellä, mutta se, että me tavallaan niin kuin keski- ja hyvätuloset, niin siirretään rahoja valtion pajatsoon ja sitten otetaan sieltä pois mahdollisimman paljon, niin siinähän ei ole mitään järkeä. Et kun tällä hetkellä 70% tulonsiirroista on keski- ja hyvätulosille, keski- ja hyvätulosilta, niin sen takia meillä on nämä ongelmat. Joo, me keskustellaan tästä hyvinvointivaltiosta vielä joskus tulevaisuudessa enemmän, mutta siellä takarivissä oli
Joo, kiitos hyvästä alustuksesta. Mä Marja-Liisa Parjanne sosiaali- ja terveysministeriöstä. Just äsken oikeastaan tulikin se, mitä meinasin just sanoa, että hyvä perusteluhan tälle on just se, että suurin osa suomalaisista on keskiluokkaa ja keskiluokka maksaa ja keskiluokka saa. Kyllä. Ja plus ne kaikki alussa olevat perustelut, että nykymaailma on toinen. Mutta nyt mä mietin sitä, että onko teillä ollut missään vaiheessa vielä, kun tämä on teoreettisella tasolla, siinä on paljon hyvää ja näin, niin yhtään niin kuin sitä konkretia mietintää sen lisäksi, että on tuo poliittinen ulottuvuus, niin se, että jos olisi vaikka vaan 20 tonniakin se peruspotti, niin se ei kuulosta paljolta, mutta kai se tarkoittaisi yli 100 miljardia yhteensä, jos 5,5 miljoonaa ihmistä saisi sen. Ja sitten se, että missä aikataulussa ikään kuin tämä olisi mahdollista tehdä, että oletteko te vielä yhtään miettinyt sitä konkretian tasolla? Kyllä, että kyllä ollaan, ja äärimmäisen hyvä täsmentävä kysymys. Tämä alkupääoma itse asiassa pistää ihmiset vähän sekaisin sen takia, koska se kuulostaa siltä, että se on ikään kuin suoraan tämmöinen budjettivaraus ja valtio menee nurin ja näin. Siis se on varaus. Sillä ei ole lähtökohtaisesti mitään budjettivaikutusta, koska se, millä on budjettivaikutus, on sillä, kuinka paljon odotetaan, että vuoden aikana perustilin haltija nostaa perustililtä rahaa ulos. Ja sehän käytännössä, kun se korvaa nykyiset perusturvatyyppiset etuudet, niin se menee jotakuinkin päittäin. Eli siinä on, me ollaan huomattu se alusta asti, kun se lanseerattiin sillä alkupääomalla, mutta sinänsä, jos se otetaan käyttöön, no yksi vaihtoehto on se, että otetaan tietenkin vaan niin kuin tavallaan yksi sukupolvi kerrallaan, milloin se on hyvin hidasta. Tässä sanotaan, että vaikka alkuun kaikki alle 30-vuotiaat olettaen, että tämä nyt on perustuslain kannalta mahdollista, en ota siihen kantaa. Mutta se voidaan ihan yhtä lailla ottaa koko väestölle käyttöön, mutta siten, että porrastetaan sitä alkupääomaa. Koska esimerkiksi se 20 tonnia, se on nyt laskettu jotakuinkin sillä tavalla, että se riittää nykyisen kaltaiseen opintorahaan siinä elinkaaren alkuvaiheessa, jotta voidaan lähteä, ikään kuin kun tili on nolla, niin sitten rakentaa sitä omaa työelämää. Ja sitten sitä kautta pikkuhiljaa kerryttää sinne säästöjä. Mutta ihan yhtä lailla 50 henkilö, joka on jo opiskellut ja ollut pitkän aikaa työelämässä, hänen sosiaaliturvansa voidaan korvata perustilillä. Siis ei tietenkään työeläkettä siinä vaiheessa, eikä muitakaan niin kuin välttämättä ansiosidonnaisia etuja niin kuin yhdeltä istumalta, mutta voidaan korvata perustilillä, jonka alkusaldo on nolla. Tai alkupääoma on nolla. Ja se toimii sitten ihan yhtä lailla sen jälkeen. Ennen kuin mä annan viimeisen kysymyksen kommentin Jouko Kajanojalle, niin tuutko Ilkka tänne, niin ruvetaan jamumaan sulle tätä mikrofonia. Jouko Kajanoja, ole hyvä. Joo, kiitos. Laura Hartman, joka on Ruotsissa siinä Konjunktur, mikä se nyt on tutkimuslaitoksessa, sanoi aikoinaan, että Ruotsin hyvinvointivaltiojärjestelmä oli tutkittu, missä määrin se valtion systeemit siirtää rahoja kotitalouksien tai yksilöiden välillä ja missä määrin vain niiden elinkaarella. Ja jos mä muistan oikein, niin se oli vain joku 5% tai alle 10%, mitä se siirsi niin kuin ihmisten tai kotitalouksien välillä. Se siirsi vaan pitkin elinkaarta. Että mä oon ajatellut, että Suomesta mä en ole kuullut, että tämmöistä olisi tehty tämmöistä arviota, ja jos joku vaan tietää, niin olisi erittäin kiinnostunut, miten tämä kulkee. Tämähän tietyllä tavalla tukee ajatusta tuosta tilistä. Mä en ole valitettavasti perehtynyt niin hyvin, että en osaa varmaan fiksuja kysymyksiäkään tehdä tähän, mutta kiinnostavaa. Pari kysymystä. Lähetän sulle sen raportin. Kiitoksia. Pari kysymystä. Yksi on se, että missä määrin se tulorekisteri, ikään kuin missä määrin se täyttää niitä samoja ilman tätä järjestelmää, jo että se tulorekisteri tulee. Olen ymmärtänyt, että siinä on aika paljon positiivisia puolia. Ja sitten sellainen kaksi kysymystä, lyhyt vielä tämä kommentti. Yksi on se, että jos mä ajattelen itteeni, niin mä oon ollut kauhean, tai olen tyytyväisenä ajatellut, että mun ei ole tarvinnut miettiä mun eläkettäni. Mä tiedän, että meillä Suomessa on sellainen eläkejärjestelmä, että mä saan kohtuullisen osuuden niistä siitä tulosta, mitä mä oon saanut, ja mun ei tarvitse fundeera sitä. Mä voin keskittyä miettimään mun mielestä kivampia asioita, kuin miettiä, että mitä mä sijoitan rahani, että mä selviin eläkkeellä. Ja sitten toinen, ja tämä ikään kuin puoltaa tämmöistä, miten mä sanoin, onko se sitten vastuuttomuutta, mitä tämä on ollut, mutta se on aika kivaa.
ja vapauttavaa, jopa ehkä voimaannuttavaa. Niin. No niin, mutta sitten, sitten toinen pointti, kyllä mä ymmärrän tämän voimaannuttamisen myöskin toisinpäin, se on tärkeä juttu. Mutta sitten toinen pointti, että kun sä sanoit, että se iso osa tai jonkunmoinen osa ihmisiä olisi silloin tämän systeemin ulkopuolella kokonaan, missä määrin tämä aiheuttaa sitten, että meille tulisi semmoinen uudenlainen, aika rankastikin eriytetty alaluokka, joka ei ole perustilin piirissä? No, hyvä kysymys, tai siinä oli useampi. Ensimmäinen asia, no mä vähän nyt vaikka lopusta alkaen, niin mä en oikein näkisi alaluokka. Ensinnäkin perustili tämän perusehdotuksen mukaan, niin se lakkaa 65-vuotiaana. Eli sitten tavallaan, jos siellä on se saldo, sen nyt voi nostella siitä itselleen kerralla tai tipoittain, mutta tavallaan siinä ei sitten niinku muut ominaisuudet enää sillä tavalla toimi. Itse asiassa mun mielestä se voi toimia ihan siihen asti, kun elää, koska ihan samalla tavalla vanhana tarvitsee palveluita ja haluaa myös säästää ja haluaa ehkä kuukausittain myös säännöstellä sitä tulovirtaansa. Mutta tämä on se perusehdotus. Toisaalta, jos on täysin työkyvytön henkilö, niin voidaan kysyä, että, tai joka ei myöskään kuntoudu elinkaarensa aikana, niin voidaan kysyä, että onko se sitten psykologisesti järkevää antaa hänelle perustili, joka kuitenkin ikään kuin pelaa sen varaan, että siinä on tämä kannustavuuselementti. Mun mielestä voi olla edelleenkin, koska perustili, siinä on muutenkin se logiikka, että jos ei tee mitään tai jos ei saa mitään muita tuloja, niin sitten on muiden sosiaaliturvapalveluiden piirissä, jolloin perustiliä rasitetaan ensin ja sitten nostetaan muita tukia. Niin samalla tavalla esimerkiksi kyllähän perustilin kautta voidaan kanavoida sitten esimerkiksi kotipalveluita tai muita asioita, jos se nähdään tarpeelliseksi, mutta mä en näkisi sitä nyt sillä tavalla ongelmana, että se nyt niinku ikään kuin kahtia jakaisi, että päinvastoin mieluummin perustili kaikille ja sitten mietitään ne erityistapaukset, joissa on. Koska sitten siinä voisi olla myös tämä, niin kuin nykyisessäkin järjestelmässä on, että jolla henkilöllä saattaa olla kannustin ikään kuin hakeutua myös työkyvyttömyyseläkkeelle tai sairaseläkkeelle, jos on just siinä niin kuin rajoilla. Eli nämä pitää miettiä. Toinen asia, se, no itse asiassa joo, tämä on totta. Mä oon löytänyt vaan Ruotsista tämä se niin kuin tulonsiirtojärjestelmän niin kuin kokonaisläpivalaisun, missä katsotaan myös tätä elinkaariaspektia. En usko, että Suomessa se oleellisesti poikkeaa, mutta en ole löytänyt sellaista. Ja silloin kun tätä mallia tehtiin, niin mä yritin kaivaa sitä joka raosta, mutta ei Kelallakaan ollut mitään niin kuin hyvin tai niin kuin selkeää näkemystä. Tietysti meillä on tämä järjestelmä niin pirstoutunut, eikä sit varmaankaan jo kukaan akateeminen henkilöstö niin pohtinut. Toi Roope Uusitalo on jonkin verran pohtinut näitä niin kuin elinkaaren aikaisia tulonsiirtoja ja sitä dynamiikkaa, mutta ei hänelläkään ole semmoista niin kuin kokonaisvaltaista tutkimusta. Mutta näin niin kuin varovaisesti voidaan ainakin sanoa, että vain vähemmistö siitä tulonsiirrosta, jota meidän hyvinvointivaltiossa tehdään, on aidosti niin kuin tulonjakoa ja muut on sitten ikään kuin itseltä itselle elinkaaren eri vaiheisiin. No niin, kiitoksia. Mun on pakko sanoa joukolle tässä kohden, että mun suhtautuminen mun mahdolliseen ehkä joskus tulevaan eläkkeeseen ei ole aivan yhtä huoleton. Mutta tässä kohtaa mä kiitän Elina Lepomäkeä. Me kiitos, toivottiin vaihtoehtoja sosiaaliturvan uudistamiselle ja tämä on yksi musta ainakin ihan selkeästi vähän erilainen vaihtoehto, mistä yleensä puhutaan. Ja nyt sitten seuraavaksi me päästään tätä kansallista tulorekisteriä katsomaan. Kiitos. Mä sanon vaan semmoisen poliittisen bonuksen. Siis muun muassa Heikki Hiilamo ja Osmo Soininvaarahan kannattaa myös perustiliä. Ja mun mielestä jos tehdään perustuloa, niin tehdään se kerrankin kunnolla, että myös muut maat voi ottaa meistä oppia, että me ei vaan juosta perässä. Kiitos paljon. Kiitos.